Se on suunut terve, Kalja Porina. Tällä kertaa testissä Samuel Adams Boston Lager, 5%. Ja tarinahan kertoo, että tämä on hipsterioluiden kantaisä. Vähän niin kuin founding father, niin kuin tuo Samuel Adams on Yhdysvaltain yksi perustaja isistä, niin tämä Boston Lager on yksi tämmöisen hipsteri olutkulttuurin perustaja oluista. Tämä on lähtöisin vuodelta 1984 ja me teimme Boston Lagerin siksi, että amerikkalaiset oluenjuojat saisivat täysmakuisen oluen, minkä he ansaitsivat. Se auttoi aloittamaan tämmöisen käsityöläisoluen vallankumouksen, mistä nautimme tällä hetkellä. Me olisimme olleet hulluja, jos me olisimme muuttaneet tätä olutta, eikö niin? Me olemme hulluja, mutta me emme muuttaneet reseptiä, vaan me koko ajan tavoittelemme täydellisyyttä lasilta. Ja se on mahdotonta, mutta me yritämme vielä. Vuosikymmenten läpi tämä panohomma on parantunut ja Boston Lageri on nyt kevyempi ja helpompi juoda kuin koskaan. Ja kaikki ilman muutoksia siihen makuun, mikä sai teidät rakastumaan käsityöläisolueen. Jaa, en tiedä. Mä en muista koskaan nähneeni missään, että käsityöläisolutta olisi markkinoitu sillä, että se on helppo juoda, mutta nyt tämmönenkin tulokulma tähän asiaan nähdään. Mä en muistaakseni ole ikinä ennen tätä olutta maistanut, mutta kohta maistan. Väri on tämmönen yllättävän niinku värikäs. Tämä ei ole mikään tosiaankas tämmönen vaaleista vaalein. Tää on kunnon tämmönen kupariruskea. Kupariruskea tosiaan. Joo, eli tämä on tehty EU:ssa tämä olut. Eli jonkunlaisella... Tapas nyt, tässä on vähän sen... Hetso en EU. Heikko. Eli tehty EU:ssa, mutta... Sen tarkemminkaan sitä ei tarvitse sanoa, missä on tehty. Mutta jonkunlaista... Lisenssihommahan tietenkin on, niin kuin ne monesti näissä on. Jep. Vaahto on aika nopeasti se hävinnyt. Kevyesti maltainen tuoksu. Joo, eli se on semmonen... Noin keskiasteisesti humaloitu. Ja se on ilmeisesti se nyt se maku, mikä aiheutti sen mellakan ja revoluution ja keikauksen. Se on ollut bisneksessä vuonna 1984. Sattumaa, kun enpä usko. Joo, Ihan hyvä alut. Ei ole niinku, tuo ei ole niinku liian semmoinen päällekkäyvä tuo humalointi, se on aivan hyvää. Maltaisuuskin maistuu ihan mukavasti. Kyllä tämän oman värinsä niinku velvoittavuuden täyttää tässä täyteläisyydessä myös. Ihan ok ollut, ihan ok. Voi antaa peukku. Mutta ei mikään supererikoinen, mutta ihan ok. Tykkäsin. Morjens.